No niin, eli moi vaan kaikille ja tervetuloa katsomaan uutta videota. Ja tosiaan tämän videon ideana olisi käydä katsomassa ja ehkäpä hakemassa meille uutta kulkuneuvoa. Kuten myö nähdään, niin Koupe on myyty. Pitää tätä Nissanista hakee auksipistoke, että saadaan musiikkia. Pitää täältä japanilaisesta laatuautosta käydä hakemassa auksijohto. Mä kuvailen tossa matkalta voimaan jotakin, että selviää, että mitä tapahtuu. No niin, nyt alkaa matka kohti Mikkeliä tästä, että nyt lähdettiin liikennöimään sinne kohti ja mä päivittelen tästä matkalta jotain materiaalia, jos tulee jotain hienoa ja semmoista kuvaamisen ajatusta, mutta nähdään sitten, että mitä tapahtuu. No niin, nyt on auto vaihtunut sitten, että nyt on Peugeotti tässä alla, niin no näin, nyt matka taittuu kohti Mikkeliä, jos me edes hengissä selvitään sinne asti, kun tää tie on vähän nyt mitä on, mutta jos tää video ei tuu pihalle, niin sitten tää on todennäköisesti mennyt katolle ja tää auto tonne penkkaan, mutta se on sitten sen ajan muja. No niin, nyt ollaan päästy tämän ihme mökkitien jälkeen isolle tielle ja Mikkeli 81, että onhan tässä vielä matkaa vähän taitettavana, mutta Peugeotti ja sen kuljettaja taittaa sen ihan silmä ja epäyksessä, että matka taittuu ihan hetkessä. Mikkeli 71 olisi nyt vielä taitettavana. 71 jos saatat matkaa. Niin ja siis nyt ne ketkä ei tiedä, että minkä takia tässä nyt ollaan uutta autoa hakemassa, niin kun mä sain tämän viikon alus myytyä ton Koupen, sen 203, niin nyt me ollaan menossa kahtomaan mahdollisesti hakemaan uutta autoa, mikä selviää sitten siellä. Mä en pääse minkälainen siellä oikein odottaa. Niin ja suurin osa mä jo osaa veikata, että ainakin että minkä merkkinen auto sieltä on tulossa. Että saa heittää alas kommentteihin tällä hetkellä nyt jonkun veikkauksen, että mikä sieltä on oikein tulossa. Mutta musta tuntuu, että kuten ootte katsoa joitain noita videoita, niin se saattaa olla aika selvä, että minkä merkkinen kultakimpale sieltä nyt on haavissa. Sieltä tulee vesilätäkkö osa hitto 70. No tää Peugeottihan taittaa se vallan mainiosti tommoset pienet lätäköt. Sähköautoilijoita käy sääliksi, kun siellä akkuun lentää niin vähän rapaa, niin voi olla, että täällä on matkalla semmoinen kunnon letka hyytyneitä Tesloja tuolla tien varressa. Siinä on ensimmäisiä merkkejä siitä, että ei tää matkajuna paikallaan, vaan se etenee tässä pikkuhiljaa, että ihan hyvin on matka taittunut. Toivottavasti ei tule mitään suurempia ongelmia tässä loppumatkalla. Tai mitään muutakaan.
Hitto, menovesi on halpaa kuin saippua nytte. No niin, nyt on vähän se aikaa vierähtänyt tässä, niin nyt me ollaan täällä Mikkelin sydämessä. Me ollaan Mikkelin ytimessä tällä hetkellä ja siellä olisi Lidl, mistä olisi vaistopisteeltä hakea jotta, mutta nyt me ollaan matkalla menossa katsomaan sitä autoa, mikä siellä on. Ja sitten selviää, että tarittuuko haavia vai mitä käy. Et palaillaan sitten jossain kohtaa. No niin, nyt on uusi auto haavissa. Nyt viimeisten veikkauksien aika. Onko Fiat Punto vai mikä siellä on? 3 ja 2 yhteen. Tadaa! Ei ollut Fiat Punto, vaan ehtaa saksalaista autoa. Tupla V200 kaksikoppanen C-Mersu, mikä sieltä nyt haettiin niinku varmaan jotkut tästä sisustasta tunnista. Ja on muuten kunnon äänet. Me mennään varmaan syömään tässä seuraavaksi, että on hieno laite. Hieno auto on. Lajitoveri on tankilla. Siinä se auto nyt tois. Ihan niin, tavallinen 202 klassikki ja pellin alla olisikin 1,8 litran M111. Tämmönen helmi tuli haettua ja tähtikin löytyy, toi pitää kiillottaa. Hieno, on upea. No niin, nyt me ollaan tulossa Mikkelistä poispäin ja matka taittuu ihan silmään ja äpäyksessä. Tässä on vaan tämmönen pikku juttu, että toi nopeusmittari ei toimi, mutta muuten tässä on mukavan kovan kuuloa tää putkesta, että korvat soi vielä huomenna aamullakin, mutta no, ääni korvaa puuttuvan voiman. No niin, siinä on Kouvola 46. Matka taittuu järkyttävää kyytiä tässä. Täällä ei vaan meinaa välillä kuulla omia ajatuksia täällä sisällä, kun täällä on putki on vähän tommoa äänekkäämpi, et ei meinaa kuulla omia ajatuksia, mutta se on niin pieni miinus ja niin ihan hyvin on auto toiminut tänne asti ja sais luvan pelatakin loppumatkan erittäin hyvin. Kyllä sen verran pitää sanoa, että on tässä pehmeämmän tuntuiset jakkajat kuin siinä Koupessa oli, jos ihan niinku rehellisiä ollaan. Just tuli niin suola-auto vastaan just silloin kun meillä on tää Saksan ihme alla, niin tää häviää kohta tän jakkajan alta tällä tyyliin, kun tää suolaa kylvetään pitkin teitä. Ei ole huva tämmönen. The next day. No niin, nyt se on lyöty käyntiin, niin aletaanpa esittelemään tätä, että oli joitain näitä pieniä rostevaujoita, mutta sehän ei mene vaan klassikko-verstailtasohan tää on ja niin täällä on järkyttävän tilavat takapenkit ja takana on baby-ikkunat, mutta edessä on oikein niin sähköikkunat, kuten voimme havaita. Ja ei oo tupakoitukaan vissiin sisällä. Ja niin jotain joinaa, sit mä laitoin tohon tommoset eilen ja sitten 5-vaihteinen manuaaliloota ja 1,8 litrainen M111 täällä pellin alla. Ja takapenkillä, täällä on sähköikkunat, niin kuin mä sanoin. Ralliräppi löytyy. Sparjakon vyönpehmusteet, mitkä mä eilen värkkäilin tänne. Mukkitelineen, jälkiasenteinen.
Mandelbaumei. Ja jakka ja lämmittimet tosiaan löytyy, mutta tää on vähän tämmönen joulukuusi-malli, että jos joku tietää, että mitä tälle voi tehdä tälle noille valoille, että mistä noin mahtaa johtua noin viet, niin saa tulla ihmeessä kertomaan neuvoja, otetaan vastaan. Mutta nehän ei huippunopeuteen vaikuta ja mittaristohan tässä ei toimi. Nyt että kohde on jotenkin esitelty, niin lähdetäänpä ottamaan pientä vetopätkää sitten loppuhuipennukseksi.